Niin, kansalaiset, tervetuloa taas tämän viikkoisen pitkän farssin pariin. Minä esittelisin teille mielelläni tätä minun sosiaaliasuntoani vähän tarkemmin, mutta nyt on kiire, pitää mennä keräämään nimiä, että saa taas puolueen vireille, kun eihän minulla kannattajia ole niin paljon, että puolue muuten kasassa pysyisi. Olisikohan tuo pillu tuossa tarpeeksi tyhmä, ettei minua tuntisi ja menisi nimen pistämään alle? Ei se. Kyllä se perkele tuntee mustalaisruhtinaa. Tunteekohan tämä? Mahtaako? Ei. Kyllä minä olen liian tunnettu täällä. Ihmiset tuntevat, kuka minä olen, niin eiväthän he tietenkään nimeä pistä alle, se on selvä asia, kyllä. Minä sen ymmärrän. Ymmärrän kyllä. Mutta hetkonen. Minähän voisin mennä hautausmaata niitä nimiä taas keräämään. Siellä kyllä jokainen pistää nimeen alle, perkele. Juu, ja nime, ja sieltä saa sopivasti hautakivestä ne syntymäajatkin. Taidanpa lähteä sieltä nimiä keräämään, niin kuin aina ennenkin. Kyllä, mutta mikäs me teemme sieltä kuuluu? Paraati. Onko tämä sen raumalaisen nettihäirikön aikaan saannosta? Tylsä paraati tämmöinen. Kyllä Suomeen nyt pitäisi saada rikkautta ja voimavaraa enemmän. Eikä tällaisia tyhmiä paraateja, vaan mehän Petterin kanssa olemme kovasti tehneet töitä sen eteen, että Suomeen saatiin nämä 50 000 laitonta matua. No niin, katsokaa, no niin! Kulttuurin rikkautta ja voimavaraa. Hienoa, ai kuinka mieli lepää, kuulkaas tässä kun... Oho! Tämä oli vain yksittäistapaus. Arvoisat kuulijat, haluan nyt painottaa kaikille yksittäistapaus. Ei pidä mennä tekemään liian pitkälle meneviä johtopäätöksiä tästä. Eihän täällä nyt mitään oikeastaan tapahtunutkaan. Niin ei täällä nyt yksittäistapaus, vain tuokin saatanan poliisi tuossa meni. Hyvä, että se kävei vain pois tällaisesta paikasta. Tämä on vaan vaidettava sattumus. Tämä, minä uskon kyllä, että tämä on sen raumalaisen nettihäirikön, sen rauman alistajan tekoosia. Hän on tällaisia asioita ennenkin tehnyt. Kyllä, tämä on. Tässä hänen kädenjälkensä näkyy. Se on aivan selvä. Mutta nyt iski kyllä pakottava tarve. Mikähän pillu siinä on? Tules Ollis Oasedän luokse, kuule. Oasedällä on täällä vähän pissaleikkejä sinulle. Leikitään vähän pissaleikkejä, kuule. Noin, hyvä. Oi kyllä nyt, kuule. Oi, vanhan mieli lepää. Oi. Sepäs olikin. Kivaa. No, nyt täytyy vaan lähteä niitä nimiä keräämään sieltä hautausmaalta. Ei niitä muualta saa. Se onkin sitten sellaista puuhaa, että sitä ei parane näin striimissä näyttää. Se ei ehkä ihan päivänvaloa kestä, joten ehkä me lopettelemme tällä kertaa tähän ja palataan ensi viikolla taas pitkän farssin pariin, jos ei rauman alistaja sitä estä. Palataan asiaan. Hyvää päivänjatkoa kaikille katselijoille.